Nyt näyttäisi siltä, että Inkeri Niemi on siellä valmiina. Tervehdys vaan, Inkeri. Taisto tauennut täällä Turun lauantai-iltapäivässä. Ei aivan toivotulla tavalla. Mitä ajatuksia tästä ottelusta? No joo, kyllä me tiedettiin, että ei tämä enää meidän omissa käsissä, kun me tähän peliin lähdettiin. Me vedettiin hyvä eka puoli aika, me puolustettiin uhrautuvasti ja itselläkin oli aika paljon hommia, mutta sitten puoliajalla tiedettiin jo, että mikä tilanne toisessa pelissä, niin lähdettiin tekemään vähän vaihtoja. Meillä on keskiviikko ja lauantai jo sitten karsintapelit, niin suunta niitä kohti. Niin, nyt valitettavasti itselleni ei sinun kommenttisi kuulu, toivottavasti se kuului tuonne katsojille, mutta tietysti vaikea kausi ollut. Lähtökohdiltaan oli jo sellainen, että tiedettiin, että TPS ei varmaan ennakkosuosikkeja ole, mutta sinulle paljon vastuuta ja on miten omia ajatuksia omasta kaudesta tähän asti ennen karsintapelejä? No joo, ei ole todellakaan ollut helppo kausi meidän joukkueelle. Vähän ollaan vaikean kaavan kautta menty ja ei ole ollut niin kuin meistä kiinni ne asiat. Ollut paljon muutoksia ja toisaalta ne kuuluu jalkapalloon, mutta ehkä normaalia enemmän koen, että ollaan otettu iskua vastaan tällä kaudella. Itselle se on tietty tuonut vastuuta ja no, jos pelit on kovia ja maalivahdilla on hommia, niin kyllä siitä tulee semmoista itsevarmuutta, kun saa niitä palloja kiinni. Et kyllä koen, että ihan hyvää kautta on tässä pelannut, mutta toivottavasti riittää vielä siihen, että hoidetaan nyt karsinat ja pidetään tämä sarjapaikka. Me kuulutaan kuitenkin liikaa. Kiitoksia Inkeri, että tässä kohta toivotetaan tsemppiä sinne vielä viimeisiin otteluihin ja toivotaan sitä kautta hyvää tulosta. Yes, kiitos paljon.